Heippa. Kari Tapiota toivottiin lisää ja nyt normaalin reaktiovideon sijasta niin teenkin hänestä nyt tämän laulaja-analyysin. Eli hän saa kunnian nyt aloittaa tämän laulusoundisarjan. Eli nyt analysoidaan legendaarisen mestarin soundi. Mikä tekee Karista niin kovan kaverin? Ja sanotaan heti alkuun, että tämä, mitä minä tulen tässä höpöttämään, niin tämähän nyt ei perustu mihinkään muuhun kuin minun omaan ammattitaitoon. Eli jos olet eri mieltä jostain asiasta, niin saa olla. Tämä ei ole faktaa, tämä on yhden henkilön näkemys aiheesta. Näillä puheilla biisi soima. Otin liven, että kuulee kunnolla, kuinka homma toimii silleen oikeasti, eikä käsittelyn jälkeen. Joskaan Kariahan ei paljon tarvitse käsitellä. Hyvin soi. Korkeat äänet siinä on samaan aikaa helppoutta, mutta kuitenkin voimaa. Ja se, mistä erityisesti tykkään, niin tavallaan siinä, että ääni on samaan aikaan kirkas, eli siinä on tavallaan se hyvä, selkeä, erottuva soundi, mutta siinä on kuitenkin sellaista syvyyttä. Tosi herkästi sellaiset tietynlaiset iskelmälaulajat lähtee tavallaan tummentamaan sitä ääntä jotenkin, että se ei kuulosta enää sellaiselta luonnolliselta. Ja se on oma taitonsa saada se syvyys sinne syntymään, menettämättä kuitenkaan sitä sellaista luonnollisuuden tuntumaa. Kuulostaa siltä, että sitä ei niinku tehdä sitä ääntä, vaan se vaan kuulostaa sellaiselta. Ja se onkin laulamisessa juurikin se joskus turhauttava haaste, että parhaat laulajat saa sen kuulostamaan niin helpolta, että se on sitten tavallaan asiasta mitään tietämättömän niin helppo laittaa vaan sellaisen lahjakkuuden piikkiin, että no, hänellä on hyvä ääni, vaikka tosiasiassa hän on taitava. Siinä on kaksi eri asiaa, vaikka niillä saatetaankin tarkoittaa samaa asiaa. Mutta palatakseni Kariin, niin iso osa on myös tätä lopputulosta tämä tulkinnallinen asia. Eli monet laulajat käyttää vähän niin kuin monenlaisia soundeja tuottamaan erilaisia tunnetiloja, mutta sitten jos pystyy olemaan tilanteessa hyvin läsnä ja sellaisilla pienillä dynaamisilla vaihteluilla tavallaan tekemään sitä fiilistä sinne, eli voidaan olla hiljaa, kovaa ja molemmat kuulostaa sellaiselta yhtä helpolta ja luonnolliselta, niin siitä tulee kuulijalle sellainen fiilis, että se laulaja on niin kuin kiinni siinä musiikissa ja se tarkoittaa sitä, mitä se laulaa. Komea oli tämä esitys, hiusiorkesterit ja kaikki taustalla. Ja sellainen arvokas tunnelma. Karismaattinen esiintyjä ottaa lavan haltuun. Nyt jos sidotaan yhteen näitä havaintoja, mitä tässä tehtiin, niin se, miksi Kari Tapio kuulostaa siltä, miltä se kuulostaa, niin on todella hyvä ja puhdas laulutekniikka. Eli ääni kulkee vapaasti. Ääntä ei tarvi silleen niinku, siihen ei tarvi niinku tehdä mitään soundia, vaan sillä on siellä niinku rento ja hyvä tila soida siellä kropassa. Siinä on sitä tummuutta ja lämpöä, mutta kuitenkin myös sitä sellaista luonnollista kirkkautta. Ja tämä ilmiö on havaittavissa ihan niistä tavallaan ensimmäisistä
ensimmäisistä biiseistä lähtien, mitä on aikoinaan hän tehnyt. Ja ilmeisesti täysin itse oppinut laulaja, tällainen mielikuva minulla on. Ja niin kuin nuoresta asti jotenkin ihan vaan sillä hyvällä soundilla ja lahjakkuudella ja taidolla päässyt tavallaan tähän levyttäväksi artistiksi. Ja hyvin harvinaista, että itsekseen pystyy muodostamaan niin tavallaan ehjen ja sellaisen toimivan tekniikan. Puhdasta mutuilua, mutta varmaan tavallaan siihen aikaan, jos hän on kuunnellut tällaisia taitavia vanhempia laulajia ja on taitava tavallaan matkimaan sitä äänentuottoa, eli just tämä sama työkalu, mitä lauluopettajatkin käyttää, että kun kuuntelee jotain laulajaa, niin vähän niin kuin kropassaan tuntee, että miten se soundi, mitä asetuksia täällä on, että se kuulostaa just siltä. Niin jos tässä on taitava ja imitoi, lähtee matkimaan jotain oikeasti taitavaa laulajaa, niin pystyy ehkä saamaan sen niin kuin samanlaisen toimivan, ehjän, luonnollisen äänenmuodostustekniikan sinne pohjalle, niin voi olla, että tämän avulla on päässyt tavallaan näin hyviin lopputuloksiin ilman ammattiapua. Laulutunneilla tosi paljon niin kuin kuulee sitä sellaista, että on lähdetty laulamaan tai ehkä matkimaan jotain laulajaa, jolla on itsellään tosi sellainen niin kuin voimakas efekti siinä päällä, eli että se ei ole sellainen luonnollinen ja soiva se ääni, vaan siinä on jotain vähän sellaista niin kuin, käheyttä tai muuta, millä sitten haetaan sellaista persoonallisuutta siihen soundiin, niin ne maneerit, kun sieltä ottaa itselleen ja mahdollisesti tekee vielä vähän väärin, niin sitten ollaan jo aika syvällä sellaisessa huonossa tekniikassa, mistä sitten pitää oppia pois. Mutta jos lähtee imitoimaan Kari Tapiota ja siinä onnistuu, niin on nimittäin hyvä tekniikka lähteä laajentamaan mihin suuntaan vaan. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa, miten se menee. Katsotaan, kuka on seuraava analyysin uhri, mutta tästä oli hyvä aloittaa. Palataan seuraavalla kerralla. Moro!